Kyllä siitäkin selvitään. Helsinki Rockets on Suomen vanhin muodostelma luistelujoukkue sekä vuoden 2025 maailmanmestari. Mä pääsin tässä yksi aamu vähän vierailemaan tämän joukkueen treeneissä ja voin sanoa, he on niin taitavia, niin mielettömän taitavia. Se on upeata katsottavaa siellä jäällä. Ja he lupas mulle myös opettaa muutaman tempun. Katsotaan miten meni. Suomi palasi 7 vuoden tauon jälkeen muodostelmaluistelun huipulle peräti kaksoisvoitolla Helsinki Rockets juhli maailmanmestaruutta marginaalisella erolla ennen helsinkiläistä Team Unicia koti MM-kisoissa Helsingissä. Jo eilisen lyhytohjelman jälkeen kilpailua johtanut Rockets keräsi yhteensä 235,37 pistettä. Taistelu maailmanmestaruudesta meni jännäksi vapaa-ohjelmassa, jossa Team Unique vei kärkisijan. Yhteispisteissä vain 1,08 pisteen ero ratkaisi kullan kuitenkin Rocketsille. Helsinkiläisjoukkue on nyt voittanut mitalin 5 perättäisissä MM-kisoissa, mutta edellinen kulta on niin ikään kotikisoista vuodelta 2011. Pirkkolan jäähallilla ollaan. Helsinki Rockets on muodostelmaluistelun maailmanmestari vuosimallia 2025. Tämä ei siis suinkaan tietystikään ole ensimmäinen kerta. Nyt me tutustutaan joukkueeseen, me tutustutaan tähän lajiin ylipäätänsä. Ja sitten mä oon kuullut, että mullekin opetetaan jotain. Mennään. Mikä tekee teistä maailmanmestareita vuosimallia 2025? Mä luulen, että se on aika yksinkertaisesti se, että miten me puhalletaan yhteen hiileen ja tehdään töitä, mutta samaan aikaan osataan pitää hauskaa. Että siinä on sellainen hyvä balanssi. Miten valmentajan näkökulmasta? No kyllä se on mitä Eve sanoi tuossa niin totta, että tosi työteliäs joukkue, muut osaa niin tehdä sillä rennosti ja hyvällä fiiliksellä, että tässä ei niin puristeta mailaa, vaan treenataan niin ilolla ja innolla. Sitten jos mietitään sille yleisellä kaavalla, ei pelkästään niin maailmanmestaruuden kautta, vaan että missä te olette erityisen hyviä? No kyllä mä luulen, että kisoissa meidän luistelutaito korostuu ehkä erityisen paljon. No luistelutaito on sellainen, mistä aina tulee sellainen, niin kuin, se on yksi sellainen Rocketsin tavaramerkki. Ja sitten ehkä sellainen monipuolisuus, että se koreografian tulkinta, niin se on aina hyvin voimakasta. Ja sitten myös ehkä sellainen niin kuin tapa tehdä, että tässä lajissa on tosi tärkeää unisono, että tehdään yhdessä ihan samalla lailla ja ollaan niin kuin toisten kaltaisia. Niin joukkue on kyllä niin kuin, tarkka ja taitava tekemään niin kuin samaa asiaa ja samalla tavalla taimaten sitä. Sä sanoit tuossa taikasanat ton, että tehdään yhdessä. Niin jos ei puhuta siitä tekniikasta, vaan puhutaan siitä henkisestä puolesta, niin miten sitä hoidetaan joukkueena? No ehkä se on semmoinen jokapäiväinen, tullaan yhdessä hallille ja eletään tätä arkea, niin se ehkä väkisinkin hioutuu joukkue yhteen ja ollaan ihan sellainen toinen perhe yhdessä. Ja sitten me vietetään myös vapaa-ajalla aikaa yhdessä ja pidetään kaiken näköisiä joukkueiltoja, niin siellä se henkinen yhteys myös muodostuu. Minkälaista itsekuria tämä laji vaatii? Ihan äärimmäistä itsekuria. Niin täällä treeneissä kuin sit muuallakin arjessa pitää osata olla se huippu-urheilija ja elää sellaista arkea. Mä uskon, että huippu-urheilijallakin on huonoja päiviä. Niin mitä silloin tehdään? No varmaan tulee huonoja päiviä ja se on ihan inhimillistä. Et silloin ehkä yksi ajatus on siitä, että kun tullaan treeneihin, niin sit voi unohtaa sen muu. Sit voi pistää sen fokuksen urheiluun ja pistää sen tähän lajiin ja siihen, että on just niiden tyyppien kanssa, kenen kanssa on hyvä tehdä sitä niin tavoitteellista juttua. Ja sit jossain kohtaa niin kun tarvii vaan hyväksyä se, että tänään ei luista ja ne virheet kuuluu ja semmoinen niin kuin huonompi tekeminen ja semmoinen pieni kaos, niin se kuuluu siihen kehitykseen. Ja jotenkin ehkä se, että
antaa itselle sen anteeksi, että joskus ei kulje, koska niistä tarvii sille joukkuekaverillekin antaa. Sä oot joukkueen kapteeni. Kerro vähän sun luistelutaustasta. Missä vaiheessa sä oot aloittanut? Ihan silloin 3-vuotiaana pienenä aloitin jo Jyväskylässä ja siellä luistelin junioritasolle asti, jonka jälkeen mun suurin unelma toteutui ja pääsin luistelemaan Rokettesiin ja nyt luistelen täällä 9. kautta. Miten pääsee kapteeniksi? Onko valmentaja oikea tähän vastaamaan? Meillä joukkuetoverit valitsee kapteenin kausittain, että se on niin kuin joukkueen valitsema henkilö. Ja kyllä ainakin kun EV kuvaa, niin on luotettava ja esimerkillinen ja kuuntelee, toimii mulle sellaisena joukkueen puhemiehenä ja edustaa joukkuetta kyllä niin kuin erinomaisesti. Mä tiedän, että tälläkin hetkellä katsojissa on paljon sellaisia, jotka vaan siis, niin kuin sullakin aikanaan oli se haave ja unelma päästä tähän tiimiin. Niin miten se on mahdollista? Miten pääsee tähän tiimiin ja joukkueeseen? No niin kuin Eve tuossa sanoi, että sitä työtä on tehty pienestä pitäen. Ja ehkä niin kuin tässä lajissa on hyvin olennaista se, että on monipuolisesti taidokas, että on oltava niin kuin urheilija ja sitten tavallaan vähän taiteilija. Musiikki on iso osa tätä ja sitten tietysti luistelutaidoltaan erinomainen. Mutta se on treeni, että sitä pitää tehdä ja koska Suomessa on paljon muodostelmaluistelijoita, niin sitä tarvitsee tehdä vielä vähän enemmän ehkä kuin joku muu, että pääsee niihin tavoitteisiin. Miten se treeni sitten? Miten paljon teillä on treeniä? Kauan ne kestää? Onko tämän treenin tukena jotain muuta treeniä? Jos puretaan vaikka teidän viikkoaikataulu. No me treenataan 5 päivänä viikossa. Joinain päivinä on 2 treenit. Et viikossa on vain 7 jäätreeniä. Ja jäätreenin ohella meillä on lajitreeniä myös maalla ja sitten kuntosalitreeniä, fysiikkatreeniä, balettia, tanssia, kaiken näköistä oheisharjoitteluakin. Ja treenit kestää yleensä ehkä noin 3 tuntia ja siitä eteenpäin. Aika paljon treeniä. Ehdit sä tehdä mitään muuta sen ohella? Kyllä tässä onneksi kerkee töitä ja muutakin vapaa-aikaa viettää. Pakko siinä on jotain muutakin tehdä. Vuosimallia 2025 maailmanmestarit. Onko tavoitteena tietysti toistaa tämä myös ensi vuonna? No totta kai se siellä unelmissa on, mutta niin. Meillä ei ehkä sijoitustavoitteet edellä lähetä ikinä kauteen. Että me lähdetään tekemään töitä ja meidän paras aina kisoihin ja nautitaan siitä, mitä tehdään. Ja sitten toivottavasti se johtaa samaan lopputulokseen. Mä oon kuullut, että mulle opetetaan nyt jotain, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin kuulemma jotain helpohkoa. Mutta sehän ei helpota mua ollenkaan, koska mulle se on todennäköisesti jotain vaikeaa. Mennäänkö kokeilemaan? Mennään. Sekaan.